Seitsemässä lähtö Suomen Cupin karsinta kylmäverisille tasoitusajan 2120 metriä. Paluut ennetään 25 000 euroa tienanneet, pisin takamatka 60 metriä, 654, Toto 42 ja Troikka. Kaksi parasta 13. huhtikuuta Lahdessa ajettavaan finaaliin lähtö käsivoiman mukainen. Lähtö 7. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö hyväksytään kirjoituksen laukka numero 5 Hilding, yksi Villi Jäbäpaululta yksi matkan johtaa. Nyt laukkaa 2 Villi Visa. Laukkaisella sisarella laukkaa pahoin, sama laukkaa kirjoitus suoralla 3 Jingle. 6 Portugalio S saanut vauhdikkaan startin takamatkalaisista, tulee Villi Jäbän tuntumassa. Villi Jäbäkin hieman hakee tahtia ensimmäisessä karteessa. 3. on 8 Villi Eläin. 4. tulee puolestaan 4 Adven Ture. Sitten 5. 7 Brilliantti Boogie, väliä 6. 9 Rallin Muisto, tuntumassaan 10 Mua Jalve, sitten laukanneet Jingle ja Hilding rinnakkain ja taustalla myös 2 Villi Visa. Numero 1 Villi Jäpä tahtiin ensimmäistä 500 metriä aikaan 29.8. Kaukana taustalla laukkaa uudestaan 2 Villi Visa ja sen tehtävä vaikuttaa pelatulta tässä kohtaa kärkeen marginaali 100 metriä. Kärjessä 1 Villi Jäpä. Takana on 6 Portugalion S. Sitten muut lähestyvät, tai oikeastaan seuraava kolmikko lähestyy, 8 Villi Eläin on sisärataa 3. Takana 4 Adventure. Sen rinnalla toisella radalla on 7 Brilliantti Boogie. Väliä kärkiviisikosta tulee 9 Rallin Muisto. Tulee kuitenkin parikymmentä metriä tuosta kärjestä jääneenä. Sitten rinnakkain 5 Hilding ja 10 Mue Jalve kohti etusuoraa. Ja sinne tullaan tässä Suomen Cupin karsinassa numeron 1 Villi Jäpäkari venäläinen komennossa. Kaksi parasta siis Lahdessa 13. huhtikuuta ajettavan finaaliin. Kierroksen tempo se on 28.8. 7 Brilliantti Boogie toista rataa lähemmässä johtavaa. 8 Villi Eläin nousee toiseen ulos. 6 Porttikallionessa johtavan kannassa. 5. 4 Adventure tulee sisärataa pitkin. Kärkiviisikon tavoittamassa myös 9 Rallin Muisto. Takanaan 10 Mue Jalve ja hänillä porukassa myös 5 Hilding. Tallikarteesta kohti viimeistä takasuoraa. 1 Villi Jäbä johdossa, 7 Brilliantti Boogie nyt rinnalla, toinen pari 6 Porttikallionessa, 8 Villi Eläin, sitten kärkiviisikossa mukana myös 4 Adventure, 9 Rallin Muisto ei ole tuossa ihan terävimmissä kärjessä tällä hetkellä mukana, 26.9, 3. puolikkaan tempo, laukkaa 10 Mue Jalve, lähdetään viimeiselle 500 metrille, johtopaikalla edelleen 1 Villi Jäbä, 7 Brilliantti Boogie haastaa, 6 Porttikallioessa seuraa johtavaa, toisessa ulkona 8 Villi Eläin, 5. 4 Adventure edelleen pari mittaa rakoa, numero on 9 Rallimuisto, joka ei meinaa millään saada kärkeen otetta, sinne matkaa Rallimuistolle yli 40 metriä, kärkikartumassa jo loppusuoralla 1 Villi Jäbää saa kovaa painetta numero 7 Brilliantti Boogie. Ja Brilliantti Boogin takaa 3. kiriin 8 Villi Eläin. 4. on 6 Porttikallion S. Loppusuoralla kun ollaan 7 Brilliantti Boogie jyrää kärkeen, mutta uusi uhka tulee numerosta 8 Villi Eläin. 7 Brilliantti Boogie. 8 Villi Eläin. Siinä voitto vääntö, mutta jälleen Vermon voittaja kähän 7 Brilliantti Boogie. Kaksikymmentäkahdeksan-kolme viimeiset 500 metriä lähdön 8 esittelyyn on aikaa vajat 10 minuuttia.
Voittajaksi vahvistetaan 7 Brilliantti Boogie tuloksella 27-3. Brilliantti Boogie, Jukka Kauppinen, täytymään Suomen Cupin karsinan voittajana. Jukka Kauppinen omistaja, valmentaja ja ohjasti voiton häijään. Orjasema Oy on kasvattaja. Voitto tulisi 27-3. Ja viime viikolla myöskin Brilliantti Boogie voittaja kehään täällä Vermossa. Ja heti viikon päästä uudestaan onnea voitosta. Jukka täällä taas tavataan Brilliantti Boogien kanssa. Onneksi olkoon. No, kiitos, kiitos. On se kyllä vahva ja nyt se kunto, se todellakin pitää. No joo, kyllä se vielä tahmeen on tuostakin tuosta rinnalta, oli kovin tahmeen tuntunut, mutta kyllä me siinä pärjättiin, mutta selästä se olisi ollut parempi. Mutta kun ajattelin, että sieltä rallimuistot ja muut tulee, niin ajetaan eteenpäin vaan. Ja... No miten hyvältä tuntui vielä tuossa maallisuoralle, kun käännyit? No kyllähän se nyt siinä johossa oli, ei sitä suvi kieltää, mutta kyllä se hiukan jäi kahtelemaan siinä, että... Oli sentään kova juoksun saanut. No, tämä oli Suomen Cup-karsinta ja nyt alustavasti te ja Villi Eläin saatte tästä sitten menolipun sinne. Varmasti Lahti on sitten yksi semmoinen iso maali tälle keväälle. Katsotaan milloin se on. Että ensi keskiviikkona oli täällä tarkoitus jatkaa taas. Hei Jukka, mä katsoin tuossa Brilliantti Boogien historiaa. Onko näin, että sinä olet ajanut sillä kaikki uran yli 60 kilpailua? No niinhän se on, kun minä olen sieltä päin kotoisin, kato, että meillä tehdään kaikki melkein itse. Ja on jopa tuota vaimon kanssa nuo lapsetkin tehty itse, ei käytetä naapuriapua siinäkään. Minä olen koittanut itse ajaa, kun ei tämä nyt niin tähditi, että olet tämä hevosella ajoja. Ja onhan aina mukava päästellä, kun on hyvä hevo. No onko tällä ajanut kotonakaan kukaan muu kuin sinä? Ei ole ajanut, ei. Kyllä minä olen tämän opettanut ja kaikki tehnyt. Joo, se on varmasti hevonen, millä on sinulle suuri merkitys. No, kyllä se on. Ja niin kuin näkyy, että ei se ole väsyksissä vieläkään, mutta järjellinen hevonen. Jospa se siitä kehittyisi. No, aivan taatusti kehittyy. Todella isot onnittelut. No, kiitoksia.